podista tunnetuksi tullut Martin Paasi aloitti kokoomuksen kansanedustajana heinäkuussa, kun Pekka Toveri nousi europarlamenttiin. Ja aika näyttävä alku se olikin, nimittäin Paasi on jo joutunut kohuihin twiittiensä takia. Tervetuloa Martin Paasi. Kiitos. Joo, sä oot sanonut, että et ymmärrä politiikasta mitään, niin minkä takia lähdit sitten kokoomuksen ehdokkaaksi? Suomen talous on polkenut paikalla viimeiset 17 vuotta ja se on tehnyt sitä sen takia, että Suomen talouden tuottavuus on polkenut paikallaan viimeiset 17 vuotta ja kaiken lisäksi niin vaihtotase on kiihtyvän taustiin negatiivinen, mikä tarkoittaa sitä, että ei vain julkinen puoli, vaan myöskin yksityinen puoli velkaantuu. Ja tämä on mielestäni aika huolestuttavaa ja oikeastaan olen ihmeessäni siitä, että tämä kriisitietoisuus on näin huonossa kantimissa. Mm. Ja Me tästä puhutaan huolosta. sinun kanssa taloudesta kyllä tämän Joo. haastattelun aikana, mutta sä oot, ke, sä oot toiminut siis Nordnet-pankin talousasiantuntijana ja kuvaat itseäsi hirveän oikeistolaiseksi <laughs> ja sä kuulut siihen kokoomuksen oikeaan laitaan, niin uh, mit, mitä oikeistolaista sä oot viimeksi tehnyt? <laughs> tai kuinka tulee. No miten sä kuvailet sitä omaa no mä, mä sitä? siis, toi, toi, kommentti, mikä Hesarin tuli, niin se perustuu ehkä enemmänkin siis siihen ajatukseen siitä, että miten ihmisen tulisi kantaa itsestään huolta. Eli mm. siis lähtökohtaisestihan meidän tulisi kaikki niin elättää itsemme ja, ja, tota, ja, ja, olla ahkeria ja, ja tällaisia niin asioita. Ja, ja mä ajattelen, että tässä maailmassa, missä me nyt eletään, niin tällainen kanta on Hirveän oikeistolainen. Niin, aivan. Eli sä, katsotko sä, että kokomus ei ole kauhean oikealla? No, kokomus on sellainen niin kuin hyvin iso puolue, johon mahtuu ö, hyvin eriäviäkin näkemyksiä, mutta tota, siinä porukassa, niin mä kaikesta päätellen olen nyt sitten siellä enemmänkin oikealla puolella kuin keskellä tai vasemmalla. Mm. Hei, sä jouduit itse somemyllekään viikko sitten, kun jaet tuolla Twitterissä tai Xssä iltasanomien pääkirjoituksen ja kritisoit sitä aika kovin. Sanoin, kirjoitit twiitissäsi näin, että ei tarvita salaliittoteorioita, kun maahanmuuttajataustainen teini murhaa pieniä lapsia ja vokeisto yrittää saada sen joksikin muuksi. Eli arvostelit mediaa Britannian puukkoiskun hyssyttelystä ja yksipuolisesta uutisoinnista. Niin, minkälaista palautetta sä sait sekä että positiivista että negatiivista. Että, että tota, ö, kyllähän se on, niin oli tiedossa, että tuosta jonkunnäköinen haloo tulee, mutta mä oon ollut käytännössä pois Twitteristä, Xstä, niin vuoden päivät. ja stä ja tota, päivät. Ja tässä oli niin tavallaan niin myöskin vähän sitä, että asia, joka on mulle tärkeä, mutta myöskin sitä, että vähän niin tunnustaa sitä, että tunnustelee sitä, että minkälaista tämä Twitter-kupla on nyt, kun on kansanedustaja. Ja onhan se herkempi. Onhan se aika kiivalla aika tahdilla käy tuolla tuolla Accessissä tuota, tuo keskustelu. Mutta siis mitä sä tarkoitit sillä, että media olisi hysytellyt tätä puukkoiskua? No mä tarkoitan sitä sillä, että eikö se ole ihan luontevaa, että ihmiset järkyttyy, jos kolme lasta, jotka haluaa oppia tanssimaan, murhataan veitsellä? Ei siihen mitään salaliittoteorioita tarvita, ei siihen tarvita mitään äärioikeistoa, vaan se jo itsessään on asia, joka järkyttää niin paljon, että siinä saattaa sitten ihmiset lähteä niin sanotusti barrikaadeille, että siis tämä ei käy. Missä media on hysytellyt? Öö, tunne, siis tähän on tutkittu juttu päinvastoin kuin mitä mä Hesarissa uskallisin ilmaista, mutta ihan tutkitusti niin, niin, öö, löytyy näyttöä siitä, että media Suomessa, mutta myöskin maailmalla niin, niin värittyy enemmän ja enemmän toimittajien niin kuin maailmankatsomuksen mukaisesti. Tai ainakin niin, että lukijoiden keskuudessa tämä, tämä on se mielikuva, mikä on syntynyt ja hmm. se on syventynyt viimeisinä vuosina merkittävästi. Ja tämä on niin kuin mulle, mun mielestä, mun maailmankuvassa äärimmäisen iso huoli maailmassa, joka on niin kuin polarisoituu päivä päivältä. Eli tarvittaisiin tällainen enemmän kuin koskaan laatumediaa, joka Uutisoi asiat niin kuin ne on, niin että, että tämä polarisoituminen ei niin kuin syvene. Joo, mutta siis jos puhutaan nyt tästä näistä Britannian mellakoista Joo. ja tästä ilta pääkirjoituksesta, jossa tämä kohu lähti, niin siis siinä pääkirjoituksessa sanottiin, että äärioikeisto valjasti vihan maahanmuuttovastaisen politiikkansa välineeksi ja tekijän taustasta levitettiin disinformaatiota ja valheita. Niin eikö sä pidä tätä, tätä oikeana kuvauksena vai, vai mikä se oli se sun kritiikki tässä? No sanotaanko ehkä näin, että tuo twiitti oli enemmänkin geneerinen kun just nimenomaan tarttui tähän asiaan, että, että tämä, se ei niin kuin ollut tämä kerta ja tämä pääkirjoitus, joka, joka oli niin kuin se koko niin kuin, twiitin taustalla, vaan tässä on niin kuin, taustalla niin kuin, ö, pidempi huoli ö, kyseisestä aiheesta, että mm. media yrittää jollain tavalla hyssytellä ongelmia, jotka liittyy Herkki, yhteiskunnallisesti herkkiin aiheisiin. Mm. Mutta sä myös sanoit, että, että media yrittää painaa, että tosiasiat pitäisi tunnustaa Kyllä. liittyen tähän näihin Britannian mellakoihin. Kyllä. Niin, mitä sillä tarkoitat? No mä tarkoitan sitä sillä, että, että asioista uutisoidaan niin kuin se on, että jos siellä on niin kuin, äh, äh, tota noin, maahanmuuttajista johtuvaa Ongel, johtuvia ongelmia, niin niistä pitää voida puhua. Tämä perustuu tämä logiikka ihan siihen, että jotta sä voit tehdä ja korjata tilannetta, niin sinun täytyy ensin tunnustaa itsellesi, missä ollaan. Ja jos jos tota, yhteiskunnassa keskustelu on enemmän ja enemmän irrallaan todellisuudesta, niin se myöskin johtanee siihen, että ää, ne toimenpiteet, mihin tartutaan, niin ne eivät ole oikeita, ne ei myöskään tule korjaamaan sitä tilannetta tilannetta, mikä on päässyt valloilleen. Mutta onko media esimerkiksi Suomessa jotenkin äh, levittänyt sun mielestä jotenkin niin väärää kuvaa tästä Britannian puukoiskusta? No mun mielestä tämä iltasanomien pääkirjoitus oli sellainen, että, että, laitettiin kaikki niin sanotun äärioikeiston piikkiin. Että en sano, etteikö myöskin äärioikeisto ja, ja botit ja muut on ollut siellä niin kuin kantamassa oman kortensa kekoon tähän tilanteeseen, mutta mun pointti oli se, että sitäkään ei tarvita, Mm. Siihen, että ihmiset järkyttyy, kun on tällainen järkyttävä tapahtuma mm. pohjalla. Mutta kyllähän tästä. Teosta on levitetty vääriä väitteitä ja disinformaatiota myös somessa, että tämä mm. tekijä on Britanniassa syntynyt, teitti, kyllä. että hän on toisen polven maahanmuuttaja ja vanhempansa tulevat Ruandassa, mutta hän on itse syntynyt Britannian Cardiffissa. Eli hän on ihan Britanniassa syntynyt ja kasvanut. Sitten sosiaalisessa mediassa on levitetty disinformaatiota, että hän olisi turvapaikanhakija, kyllä. mitä hän ei missään vaiheessa ollut. Ei. Ja kyllä mä sen tiesin jo siinä vaiheessa, kun mä tuon ton, äh, kyseisen viitin kirjoitin. Miten, mistä sä luulet, että se sitten johtuu, että jos media on kallellaan johonkin suuntaan, niin mistä se johtuu? Öö, mä luulen, että se, niin kun, totta kai että toimittajien taustat on erinä, erilaisia, on, on sekä, että on, on, on enemmän oikealle ja vasemmalle kallella olevaa mediaa, mutta, mutta tota, öö, mun käsitykseni mukaan, niin, niin somen yleistyessä, niin, niin, perinteinen media on, on, alkanut olla vähän kateellinen siihen niin kuin somejulkisuuteen. Ja, ja tota, sanoit Hesarissa, että media on someistunut. Joo, ja se on vähän niin kallellaan, niin vähän niin kuin rähmällään sosiaalisen sosiaaliseen median päin, koska sosiaalisessa mediassa saat silmäpareja pienelle niin kuin kommentille vaikka kuinka paljon ja, ja siis ihan niin kuin voidaan verrata niin kuin valtamediankin katselumäärin ihan helposti. Ja, Osittain näin, että se on niin kuin perinteinen median somestunut ja osittain myöskin sitä, että tutkimusten valossa esimerkiksi Suomessa niin nuorten toimittajien keskuudessa, kun on tehty kyselyitä, mm. niin, niin on käynyt ilmi, että varsinkin nuoren sukupolven toimittajat nimenomaisesti haluavat tuoda omia näkemyksiään vahvemmin läpi. Kyllä. Ja, ja, tota, ja mun maailmassa se tarkoittaa sitä, että perinteinen media someistuu, ja meillä ei enää ole tätä niin kuin vallanjaon kolmi alkaa tai missä se, se sanotaan, eli tällaista objektiivista, neutraalia mediaa. Ainahan se on ollut jossain määrin tietenkin ää, ää, puolueellinen, mutta, mutta kuitenkin niin kuin lähtökohtaisesti uutisiin on voinut luottaa, ja, ja tota, jos tämä katoaa kokonaan, niin, niin se on ihan mun näkemyksen mukaan se on tuhontia. Onko se kaksi vähän eri asiaa, että tavallaan someistuminen, jota me esimerkiksi toimittajat kutsutaan tabloidisaatioksi joskus, eli tavallaan halutaan tämmöisiä näkyviä kärkkäitä otsikoita, joita klikataan ja tehdään siis klikkiotsikoita paljon ja pyritään saamaan mahdollisimman paljon lukijoita. Ja sitten taas tämä median kallistuminen, ja no mä en ole siis ihan rehellisesti, mun täytyy sanoa, että niin kovaa, niin tarkkaa mä en ole sitä analysoinut, mutta siis se, se mun perushuoli on se, että nykymaailma, joka on menossa aika ikävään suuntaan, niin varsinkin tässä ympäristössä, niin, niin tällainen tavallaan totuuden torvieja saa etsiä, eli se on niin kuin äh, puhutaan New York Timesista, niin kun johonkin brittilehtiin ja Suomeen, niin, niin tota, kaikki on niin kuin, Siirtynyt tässä uutisoinnissa niin kuin enemmän ja enemmän johonkin muuhun kuin siihen, niin kuin, ob, niin kuin siihen että pyritään objektiivisuuteen, pyritään mm. totuuteen. Siis tämä on ehkä se sana, että pyritään totuuteen, se, siihen ei koskaan päästä, mutta että kuitenkin, ja että tämä on että, siihen, että, että niin kuin on lähtenyt mm. pois raiteiltaan, niin se on varsinkin tässä maailmantilanteessa äärimmäisen, äärimmäisen äärimmäiseen huole huolestuttavaa. Niin, eli mi mitä sä sitten tavallaan koet, että minkälaisia uutisia jää puuttumaan, että mitä sä haluaisit lukea tai katsoa? Ei enemmän? ehkä niinkään, vaan, vaan siis itse koen, että jos tulee joku uutinen, niin mun on pakko ö, tarkistuttaa sitä lukemalla monta lähdettä. Ja sitten muodostaa näiden monen lähteen pohjalta jonkunnäköinen omakuva siitä, että mikä tämä todellisuus on. Ja se on mulle hirveä, mun mielestä todella turhauttavaa. Mm. Eli tavallaan, että pystyy enää luottaa mediaa samalla lailla kuin öö, ehkä joskus aikaisemmin. Niin, joo, juuri näin. Ja, ja siis on, toimittajissakin on eroja, eli ei vedetä nyt kaikki niin saman kautta, mutta et, et, et on, on, sellaisia, jotka on kriittisiä suuntaan jos toiseen, ää, ja, ja, se on niin kuin fine, ää, mutta että, että luotto Median kohtaa on siis tutkitusti heikentynyt ja sellaisen maailman aikaan, kun sitä tarvittaisi enemmän kuin koskaan. Mm. Mitä, sä tietysti seuraat varmaan paljon maailman tapahtumia eri puolilta, niin mitä medioita sä itse käytät? No, mä seuraan näitä kaikkia, että, että ihan just sen takia, että mihinkään ei ole siis sillä tavalla luottaminen, että <laughs> että niin. että, että niin kuin New York Times, Washington Post, The Economist, CNN, NBC, Fox ja Al Jazeera, mm. niin You name it, siis, ja, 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 siis kaikkia näitä. Ja sillä taustalla, että yksikään näistä ei nyt sitten kerro sitä koko totuutta. Et, et, näin ollen, niin täytyy itse koota mm. se lainausmerkeissä pyrkiä siihen niin kuin kaivaa esille se objektiivinen totuus siitä jostain tapahtumasta tai näkemyksestä tai mitä ikinä. Mm puhutaan hieman viimeaikaisesta politiikasta ja kokoomuksesta, kun kokoomusmeppi Aura Salla moitti hallituksen Israel-politiikkaa tässä ihan hiljattain ja vaatii Israel-pakotteita ja myös Suomen asekauppoja Israelin kanssa. Ja tästä tuli aika monen metakka ja, ja myöskin, myöskin niin kokouslaiset häntä tästä kritisoivat. Osa, mm. Mitä mieltä sä olit tästä Sallan ulostulosta? No, mun mielestä se oli ehkä... Äh, huolimaton ja, ja, ja näin, et, et siis jos aloitetaan siitä, että, että varmasti on näin, että kukaan meistä ei halua sitä kuolemaa ja kärsimystä siviileille, mitä Palestiinassa on tapahtunut. Se, se on, siitä ei pääse niin kuin yhtään mihinkään. Se on, se on todella traagista, kauheata katsottavaa ja, ja, ja niin kuin, ä, ikävää pahaa Ja siinä ei niin mitään positiivista mm. ylipäätään. Ja se on totta kai niin, että, että tota, varmasti kaikki haluamme, että se kyseinen kriisi saadaan jollain tavalla purkkiin ja se saadaan lopetettua ja, ja tappaminen loppuu. Ja näin. Ja siinä mielessä niin moni meistä pystyy ymmärtämään, mistä aura ö, tulee. Salla tulee tästä tällä, tällä näkemyksellä. Sitten toisessa vaakakupissa on se, että sulla on demokratia, joka jos se laskee asensa alas, niin se loppuu olemasta. Ja jos vihollinen laskee alas asensa, niin syntyy rauha. Mm. Ja, ja tämä on sitten se toinen vaakakuppi. Ja, ja tota... Ö, näin, niin kun, sitten, että sä otat sellaisen niin kun, yksimielisen kannan, että Israel on pelkkä paha, niin, niin se mun mielestä ei, ei resonoi oikein hyvin mm. tällaisen niin kun, tämän kyseisen tilanteen kanssa. Mikä sun mielestä siinä Aura Sallan, kommentissa oli huolimatonta? Öö, no siis lähinnä... Se, että, että, tota, että niin kuin se Israel, Israelin vastaisuus, minkä mä niin kuin luin ö, siinä, siitä kommentista. Mitä mieltä sä oot Suomen asekaupoista Israelin kanssa? Israel siis tietysti niin kuin se kritiikki on se, että Israel pommittaa siellä sairaaloita ja kouluja ja samaan aikaan me ostetaan heiltä aseita. Joo, ne on kaksi eri asiaa, eli siis mun mielestä niin, niin, niin tota se, että Israel pommittaa sairaaloita ja muita, niin siis liittyy siihen, että, että Hamas on tunnetusti linnoittautunut näihin, näihin kyseisiin rakennuksiin ihan sillä niin kun lähtökohdalla, että pystyy saamaan tämän tyyppistä niin kun, lainausmerkeissä propagandaa aikaiseksi, eli pystyy käymään tällaista mediasotaa. Sillä kuitenkin kuolee valtavasti siviilejä, kuten siitä, juuri äsken kuvailit. Kyllä, kyllä. Mitä mieltä sä oot siitä, että Suomi ostaa aseita tämmöiseltä maalta? Öö, no mä, jo, mä, en tykkää siitä, että Suomi ostaa, tai siis aseista ylipäätänsä, mutta jostain ne on ostettava ja, ja tota, en näe siinä että, niin kuin sen suurempaa ongelmaa, että me ostetaan niitä just nimenomaan Israelista. Mitä sä ylipäätänsä ajattelet Israelin iskuista, iskuista Gaasassa, että onko ne olleet oikea suhtaisia? No, en ole ulkopolitiikan asiantuntija tässä, mutta maalikkona rivikansalaisena, niin, niin, niin tota, ö, on se vähän hankalaa Israelin kannalta tämä asema, että niin kuin mä tuossa sanoin, että, että jos he laittavat asensa maahan, niin he loppuvat olemasta. Ja jos vihollinen sen tekee, niin syntyy rauha. Eli mm. miten sä voit ylipäätänsä neuvotella yhtään mistään tahon kanssa jonka fundamentaalinen olemassaolon tarkoitus on se, että ö, poistetaan juutalaiset maailmasta. Mm -hmm. ni, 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 siis tä, tästähän on kyse ja, ja, tota, ja en tiedä. Ehkä jollain on joku viisasten kivi siihen, että miten tällaisen tahon kanssa neuvottelee. Mä väittäisin, että se on täysin mahdotonta. Martin, mennäänpä nyt siihen talousaiheeseen. Talous <laughs> <laughs> Sinun oman, oman tuota, teemasi. Tätä, tata, sanoit tässä haastattelun alussa, että Suomen talous on polkenut 17 vuotta paikallaan ja se pitää paikkaansa, että meidän BKT ei ole 17 vuoteen noussut, kun taas verrokkimaiden BKT, siellä on ihan toinen tilanne. Joo. Mistä kiikastaa? Kiikastaa tuottavuuden kasvun puutteesta. Eli tuottavuus tarkoittaa sitä, että aikaan saadaan enemmän parempaa vähemmällä. Ja tämä on sitä, mitä... Niin kuin, Liike-elämässä yleensä tehdään joka aamu, kun herätään töihin, niin mennään sinne tekemään enempää, enemmän parempaa vähemmällä. Eli tämä on se jatkuva tekeminen, oli se palvelu tai tuote tai mitä ikinä, niin enemmän parempaa vähemmällä. Ja, ja, tota, ja tämä on siis se tuottavuus. Ja kun tuottavuus ei kasva, niin myöskään talous ei kasva, koska tuottavuuden kasvu on talouskasvun todellista ydintä. Mm. Ja tuottavuus ei sinänsä kasva sen takia, että Täällä ei olla investoitu mihinkään sellaiseen, joka kasvattaa tuottavuutta. Mikä se on, miksi Suomi ja Ruotsin ero? Että miksi Ruotsissa kasvaa ja meillä ei? Meillä ollaan investoitu ensisijaisesti seiniin. Ja ne ei tunnetusti tuota mitään. Ja, ja sitten ylipäätänsä, niin tekeminen Suomessa on, on vähentynyt. Ja tässä, tässä mä haluaisin nostaa esille sen, sen niin kuin huomion, että Suomen talouden kannalta, kun puhuu, monen erilaisen ihmisen kanssa, niin näkemyksiä vaikka muille jakaa, mutta että jos puhutaan siitä, että millä tavalla me saadaan Suomen talous jaloilleen, niin kyse on siitä, että suurempi osa maailman talouden tekemisestä saadaan Suomen rajojen sisäpuolelle. Mm. Se on se happotesti, joka jokaisen päätöksen takana pitäisi aina niin tehdä se happotesti, että nyt kun me tehdään näin, tuleeko tämä johtamaan siihen, että enemmän tekemistä tulee Suomeen. No niin, sulla on taikalamppu ja kolme toivetta, ja, ja, joilla sä saat investointia lisää Suomeen. Minuutti aikaa, niin mitkä ne on ne kolme toivetta? Millä tavalla, tai, tai kolme keinoa? Kolme keinoa. Mm. No ensimmäinen on se, että me soitetaan ne sataa tai tuhat menestyvintä yritystä maailmassa, jotka te, joka päivä kipuilee kasvunsa kanssa ja kysytään heiltä, että mitä se vaatii, että heidän seuraava 10 miljardin, 50 miljardin investointi tulee Suomeen. Ja, ja tota, sitten me listataan näitä toiveita, katsotaan, mitkä toiveet on yhteneväisiä, mahdollisimman yhteneväisiä, millä me saadaan mahdollisimman paljon investointeja, mahdollisimman paljon investointeja Suomeen. Ja sitten me tehdään sopimus, kirjallinen sopimus, että hei, että jos me toteutetaan tämä, niin te sitten teette sen, sen investoinnin. Ja tässä niin yksi. Toinen on se, että, että tota EU kun on huolissaan ää, akkumineraalien ää, Euroopan riippuvuudesta Kiinaan, kun puhutaan litiumista, koboltista ja muista akkumineraaleista, ja, ne on, on, ja tahtotila on ää, tulla ää, enemmän itsenäiseksi tässä, niin Suomi on sattuneesta syystä nyt sitten se ainoa maa, mistä löytyy kaikkia näitä akkumineraaleja. Ja sen sijaan, että meillä on 0,6 prosentin niin kaivosvero, niin meidän pitäisi niin kuin, ottaa tämä tilanne haltuun ja toivottaa kaikki tervetulleeksi Suomeen tekemään vastuullista kaivostoimintaa, mutta sitten myöskin todeta sama hengenvetoon, että että tota, tätä mineraalia ei vedä Suomesta sellaisenaan, vaan, vaan ainoastaan jalostettuna. Öö, eli niin kuin, öö, lopputuotteena, ihan sen takia, että silloin me myöskin saadaan arvokkaampaa vientiä aikaiseksi, joka sitten tarkoittaa sitä, että me vaurastutaan paremmin. Ja, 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 tota, ja sitten se meidän nykyinen kestävyysvaje, niin, niin ö, se pitää saada kuntoon. Se ei ole uskottavalla tasolla tällä hetkellä. Ja, ja siinä on tarkoitus, siis yksi keino on se, että julkishallintoon ö, tuodaan kannustimet. Mikään organisaatio ei ala ole tehokas, ellei ole kannustimia olla tehokas. Valtiovarainministeri Riikka Purra julkisti tuossa perjantaina budjettiesityksensä ja alijäämän piti, piti olla 10 miljardia, mutta se nousee nyt 12,2 miljardiin. Se on se määrä, mikä me joudutaan nyt sitten ottaa lainaa ja kokoomuksen vaalilupaus oli laittaa velalle stoppia Suomen talouskuntoon, niin mitä tapahtui? talous sakkaa, entisen edelleen, ja, ja, tota, ja korko, ö, niin kuin me tiedettiin, niin kun otettiin paljon lainaa ö, ja myöskin tehtiin ö, valtion kiinteäkorkoisista lainoista muuttuvakorkoisia, niin me otettiin kunnolla pataan tässä, kun korot nousi. Et se on niin kun, yksinkertaisesti, nämä kaksi on ne, ne suurimmat syyt. Ja millä sen niin saisi hoidettua, niin mun tausta, kun on organisaation tehostaminen, niin se yksi tärkein asia, minkä mä oon oppinut, on se, että, että säästöjä ei synny tällaisella taikasauvalla tai jotain isoa tekemistä vaan poistamalla, mm. vaan säästöjä syntyy vain ja ainoastaan sillä, että niin kuin ruohonjuuritasolla aletaan ajattelemaan joka päivä sitä, että pystyykö tämän tekemisen tekemään jollain tavalla tehokkaammin, pystyykö nämä asiat hankkimaan jostain halvemmalla, ja tuoda siis tällainen ajattelu organisaatioon, koska niistä pienistä puroista, se on se ainoa tapa saada tehokkuutta organisaatioon, on niiden hmm. pienien purojen kautta. Hallitus ei nyt tee uusia leikkauksia eikä verokorotuksia tähän mennessä päätettyjen 9 miljardin päälle. päälle, niin riittääkö nuo hallituksen säästötoimet? No itse olen ollut vahvasti viimeisen viiden vuoden aikana sitä mieltä, että, että meidän täytyisi mieluummin etupainotteisesti tehdä isompia leikkauksia, isompia asioita, mutta sitten mä palaan tähän. Mitä... ei riitä. Sitten mä toisaalta palaan, palaan siihen, että, että tota, jos öö, et, et, en ole poli, en tiedä politiikasta yhtään mitään. No, en... olet, nyt olet jo Nyt poliitikko, joo, mutta, <laughs> mutta, en tiedä politiikasta juurikaan mitään, että mä en myöskään tiedä mikään realistista. Että ongelmahan tässä on se, että nyt jos vedetään poliittiselta näkökulmalta niin tarvitta, niin kuin riittävästi, tai siis talouden kannalta riittävästi, niin se voi olla poliittinen itsemurha, jolla meillä on vasemmistohallitus sitten seuraavalla kerralla, ja sehän on sitten niin kuin mm. game over sen myötä. Et, mm. et, et siinä mielessä niin, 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 nämä, nämä, politiikka ja talous ei elä vakuumissa yksinään, vaan nämä on, niin kuin, pitäisi olla realisti, realismia molemmissa, molemmissa tota, Kulmissa. Mitä mieltä olit siitä, kun SDP tuolla kesä kokousti? tässä ja puheenjohtaja Lindmanin mukaan tuo Budjetti hallituksen talouslinjan vararikosta ja hänen mukaansa budjettiesitys jatkaa suurten puheiden, suurten leikkausten ja puuttuvan talouskasvun linjalla. Niin, oletko samaa mieltä vai eri mieltä Antti Lindmanin kanssa? No, tämä on tää, nyt tällaista politiikkaa. Tämä on tällaista politiikkaa. Mm. Et haluatko kommentoida? En. Siis mä uskon, että... että, että, että Sä että, oot poliitikko nyt, Martti. <laughs> <laughs> Joo. Mm. E, siis meidän täytyy oikeasti puolueen rajojen yli jotenkin vakavoitua tämän asian äärelle. Suomen talous on siis oikeasti kohta 20 vuotta polkenut paikallaan. Meil, me, meillä on ihan turha... Niin kuin, ö, Ö, tota, riidellä tällaisista pikkuasioista. Meidän täytyisi, niin kun, nyt on tämä niin kun, ö, talvisodan henki, pitää saada synnytettyä. Tämä tilanne on todella todella vakava. Meillä on kohta, ei ole varaa niin kun, lähimainkaan sellaiseen elintasoon, mihin me ollaan totuttu. Meillä ei ole ollut viimeisen kymmenen vuoden, koska me ollaan vedetty velaksi sekä julkisella että yksityisellä puolella. Et, et nyt, nyt tämä niin kiusottelu ja, ja, ja politisointi, Irtopisteiden niin kuin, ö, haaliminen sieltä täältä, niin sen on pakko loppua. Meidän on pakko istua, niin kuin, saada yksimielisyys siitä, että tietyt asiat ja toimenpiteet pitää saada jalkautettua ja se pitää jatkua yli ja mm. muuten tästä ei tule mitään. Kuulostaa siltä, että sinä olet aika kypsynyt suomalaiseen politiikkaan ja suomalaiseen poliittiseen keskusteluun. Kyllä. Kerro siitä lisää. <laughs> en mä oikeastaan halua, koska ei siinä ole mitään positiivista, mutta siis politiikkahan on. Politiikassa on, on kaksi asiaa, jotka on todella hankalia. Yksi on puoluekuri, joka on välttämätöntä, jotta ylipäätänsä saadaan sitä isoa kuvaa viety siihen suuntaan, mihin halutaan. Jos kaikki, kaikki painelee nappia mielensä mukaan, niin mistään ei tule yhtään mitään, ei saada mitään päätöksiä aikaiseksi. Ja toiseksi niin, niin, on tietenkin tämä poliittinen retoriikka, joka on siis sitä, että, että heitetään Öö, tota noin niin kirvi, kir, kirve, veitä, tota, ja, haukotaan toisia ja, toisiaan ja, ja mm. sitten kuitenkin niin, niin, niin käytävä puheessa pystytään kuitenkin tulemaan toimeen ja tämä on niin vissiin tämä pelin henki, ei siitä mitään, mutta sen voi toisaalta myöskin sen poliittisen retoriikan itse kukin jättää vähän niin kuin omaan arvoonsa. Mm. Hei, luottoluokit ja Fitch laski Suomen luottoluokituksen näkymät negatiivisiksi, mutta tuo varsinainen luottoluokitus vielä pysyi tuossa, tuossa toiseksi parhaassa. Mutta mitä tämä merkitsee, että ne näkymät on nyt negatiiviset? Ei, siis tämä vaan to, niin kuin, äh, alleviivaa sitä, että tämä, mihin tämä meidän, meidän juna on menossa. Että meillä on vetori on poissa ja, ja junalla on vielä vauhtia, mutta se on pysähtymään päin ja Valitettavasti olen kohtalaisen huolissani siitä, että näitä että vastaavia merkkejä tulee eri lähteistä, jotka osoittaa sitä samaa, että tota, on, niin kuin meidän talous on ihan aikuisten oikeasti pysähtymään päin ja meidän täytyy kerääntyä tämän ö, kriisin äärelle ja alkaa pelata niin kuin eduskunnassakin samassa joukkueessa. Mm. koska me ollaan ensisijaisesti luottamustehtävässä Suomen kansalaisiin päin. Niin. Tuota, kuinka suuri riski meillä on, että tuo luottoluokitus laskee? Että sehän ei koskaan niin yleensä kerralla laske, vaan ensin tulee tämä varoitus ja sitten se laskee myöhemmin. Se on täysin realismia. Totta mihin se, se sitten johtaa? No sitten se johtaa siihen, että joku muu tulee ja te päättää meidän puolesta. Mm. Ja, ja, tota, ja se ongelma siinä on se, että silloin meillä on, kun, kun siis... Leikkaukset on välttämättömiä, mutta me tarvitaan myöskin kasvua ja me ei saada niin kuin Suomea käännettyä niin kuin oikealle uralle pelkälle, pelkästään leikkauksia tekemällä. Meidän täytyy uskaltaa panostaa isosti sellaisiin asioihin, jotka tuo tänne kasvua. Ja, ja, ja tota noin, niin, ja nyt kun meillä on vielä niin päätäntävallan itsellämme, niin me pystytään tekemään tällaisia kasvuun tähtääviä toimenpiteitä päätöksiä, byrokratian vähentämistä, mm. jo, joitakin satsauksia. Sitten kun, kun täällä on joku muu puikoissa kertomassa meille, vähän niin kuin Kreikan kohdalla, että miten meidän pitää niin kuin budjettia tässä säättää, niin sitten se ohjausvauhti on pois. Et, et, et nyt alkaa olemaan yhdestoista niin hetki, niin kun tosiaankin tarttuu näihin asioihin. Mm. Sä sijoittamisen ja säästämisen asiantuntija, niin anno, annapa nyt katsojille äh, jonkinlainen sijoittamis- tai säästövinkki. Jokaisen tulisi säästää kustannustehokkaisiin, äh, kustannustehokkaasti ja pitkäjänteisesti osakkeisiin, joko suoraan tai vielä tehokkaammin kustannustehokkaiden osakeindeksirahastojen kautta. Hyvä. Martin Paasi, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!